Meille tuli vihdoin kauan odotetut lakut, jotka tulee meille fraktiolle joka vuosi. Tänään meillä on mahdollisuus käydä avaamassa ensimmäinen lakupaketti vuonna 2017. Mennäänpä unboxaamaan. Joo, tässä on tämmönen kätevä tämmönen avausmekanismi. Avataan se tästä näin. Tää on tosiaan ensimmäinen lakupaketti tänä vuonna. Mä oon niin innoissani. On muuten hyviä. Just joo. Ei sitten avattukaan tänään ensimmäistä lakupakettia. Mut tuu katsomaan hei huomenna uusi luukku.